No niin, ja modesta välillä kerran kaikille, ja tervetuloa video pari, ja tässä videossa me tullaan avaamaan 88+, FIFA World Cup, Foot Fantasy tai Trophy Titans Hero Player Picki. Hyvin tylsä Player Picki, koska tää on tullut viimeisen ehkä, no, aika pitkälti tää sama Player Picki ei muuttunut yhtään. Mun mielestä ne olisi voinut hei, ottaa ton World Cupia pois, mutta en mä tiedä, ei edes tota. No. Se olisi ollut mun mielestä hyvä, koska World Cup-heroissa ei ole yhtään ketään, kenet mä haluaisin. Ja Jotsuurekin on vähän jo silleen, en tiedä, on se kallis, mutta mä en tiedä, onko se hyvä kortti enää tässä vaiheessa. Joo, katsotaan. Tosiaan, no, tässä on se parempi, että tässä on 4 valintaa, viimeisessä oli 3. Et vähän eeppisempi, mutta olisit voinut ottaa tuon World Cup oikeasti jo pois. Olisin voinut ottaa kyllä, koska World Cupissa ei oikeastaan ketään, ketä kiinnostaa enää. No joo. Niin, jos mä saisin, joo. Tosiaan käykää muuten seuraa mun Twitchissä, koska tänkin olisi tehnyt vähän aikaisemmin ja niin poispäin. Joka päivä olisi tullut streamia 8. Linkki on deskissä sekä kommenteissa. Joo, okei. Tosiaan, tänä ilta kun tää video tulee julki, niin avataan sitten niitä League One paketteja ja muita. 8.11, muuta sellaista. Mut joo, kuva eteen ja näin poispäin. Katsotaan mitä saadaan. Eli laitan tosta, mä nyt katon miten mä teen tän, mutta nyt se lähtee avautumaan. Ehkä tehdään taas perinteisen tyyli, että katsotaan vaan vasemmat oikealle, ilman että katsotaan mitä kortteja siellä on, koska se pitää ehkä eniten sitä jännitystä yllä. Että mä tiedän, jos mä näen 4 World Cupia, niin mä oon silleen, yes. Joo, älkää kertoko, jos tiedätte jonkun, tai tiedätte jo suoraan, mutta joo. Laitan tästä toinen kuva eteen sitten. Pidetään tästä. Mä about muistan, että se on niinku tuossa vasemmalla, niin katsotaan vaan vasemmat oikealle. Ensimmäisestä liikkeelle. Ensimmäinen. Ei, okei. Okay. Se on siis. Ei. Se on World Cup Hero. Ja se ei oikeasti, se ei voi olla yhtään kukaan hyvä, varsinkaan kun se ei ole Churen statsit. Ja se ei voi olla Lucio, joten voi kiinnosta. Okei, okay. 90 defending, tää on Kohler. Jep, tää on tullut miljoona kertaa tää Ei kun tää on Mascherano, joo. Ei ole Kohler, vaan Mascherano. Tääkin on tullut miljoona kertaa. Okei, okay. Joo. Mascherano, ei. Miksi? Kaksi heroa. Kaksi World Cup heroa siis. Meillä on vielä 2. Mutta tää alkaa näyttää vähän huonolta. Niin siis 2 World Cup hero. 79 passing, 90 fysikaali. Tää on varmaan se Kohler. Musta tuntuu. Ei oo, kuka tää on? Cahill. Eiks tää Cahill? Joo. Oikeesti, jos mä näen kolmantena World Cup hero, niin siis mä en jaksa. Joo, tehdään tällä, että mä toin tohon. Okei, nyt please. Älä ole edes. Mä haluan vaan, että se World Cup. Se on kolmas hero. Kolmas World Cup hero siis. Joo. Kolmas World Cup hero. Voi. Ei. Ei tää kyllä ole Ovairankaan. Mun mielestä sillä on huonompi fysikaaliti ehkä. Joo ei, koska se ei ole hyvä shooting. Se olisi ollut ihan ok, ei se ehkä avauksessa olisi mennyt, mutta joo, no niin. Joo, hero. Okei. Okay. Hyi. Onks tää Alhaber? Ei, mikä onka? Jos se vika on oikeesti World Cup hero, niin kaikki videon ja streamin katsojat, niin älkää oikeesti tehkö tätä. Tää on ihan ylihintainen. Mä just ranttasin tästä, että miksi se on tää World Cup juttu, niin jos tää on oikeesti World Cup, niin voi. Ei se voi edes Lusiokaan olla, se ei voi olla Lusio, kun mulla on se jo. Ja se on meidän Kampos. Yes. Huikeeta. No ei oo 500 tonnia.
ei ole kyllä lähimaillakaan. Kaikki, jotka nyt äänesti sitä, niin onnea teille. Eli vaan se lopputulos ei tullut yli 500 tunnin pelaaja. Ei jumapui. Siis oikeesti 4 World Cup heroa. Melkein niinku kesäkuussa. Kesäkuussa. Melkein kesäkuussa niin 4 World Cup heroa. Nää tuli paketteihin joku 6 kuukautta sitten. Otetaan varmaan Maseraano ihan vaan, koska se on iso rating. Ja 3 niistä oli 88. Ei edes yli 90. Ois voinut pistää se, että tuleeko yli 90 rating muuta. Mä ajattelin, että se tulee melkein pakolla, mutta eipä tullut näköjään. Se olisi ollut muuten eeppinen. Hyvä. No ei se ole hyvää fodderia. 89 on niinku... Ei todellakaan se ole hyvää fodderia miettiä sitä, mitä käytin tuohon. Joo, tosiaan tuolle videolle ei tullut minkäänlaista lopetusta. Totta kai se keskeytyi. Mä oikeastaan unohdin, että mä kuvasin. Mä unohdin lopettaa toi klipi ikinä, niin se kesti oikeasti joku tunnin. Totta kai mä leikkasin sen pois, mutta se oikeasti kesti tunnin, se klippi. Mutta tosiaan tänne ei tullut mitään lopetusta. Joten mä lopettelen sitten nytten tässä. Joo, tulkaa kahdelta katsomaan striimiä, missä mä avataan niitä Ranskan liigapaketteja huomenna. Ei kun siis tänään illalla 8:00. Joten jos sellainen kiinnostaa, niin tulkaa sitten silloin kello 8:00 katsomaan, kun avataan niitä liiga premium paketteja. Joo. Joten joo, tulkaa silloin katsomaan ja näin poispäin. Mutta ei tässä oikeasti ole mitään niinku erikoista puhuttavaa. Tiimi ei muuttunut pätkääkään ja niin poispäin, että ei ole yhtään muuttunut. Mä vaan lopetan tän tästä. Nyt tää oli vaan tämmönen nopea. Mä en nyt en jaksa puhua tässä hirveästi mitään. Joten kiitos katsotaan videon. Muistakaa painaa tykkäystä, sitä ei kommentoida. Ei muuta. Nää seuraavaan videon parissa. Moikka, moi!